Tervetuloa uuteen vlogiin. Musta tuntuu, että mä haluaisin jäppää, joten tervetuloa kuuntelemaan mun jäppäämistä. Heräsin tänään 8:00. Mä oon laittanut videon, kun tänään on sunnuntai. Mutta muuta mä en oo oikein tehnyt. Syönyt, kattonut ohjelmia. Mä yritin aamulla harjata Fionaa. Mä vähän onnistuinkin, mutta pidin sille semmoista herkkua. Yritin niinku pitää sitä kauemmin, että se pysyisi siinä kauemmin, mutta sit se vahingos puraskin mun sormeen. Ajattelin, että me voitais mennä kävelylle, koska siellä paistaa aurinko. Siellä on lunta. Siellä on sata lunta eilen ja eilen oli +asteita. Miten siellä voi sataa lunta, jos siellä on +1 astetta? Syödään tänään bataattiranskalaisia. Mulla on joku obsessio bataattiranskalaisiin tällä hetkellä. Otin kerran, kun me ostettiin jostain Burger Kingistä otettiin. Tuli mun veljen synttäreiden kunniaksi. Mä otin sieltä bataattiranskikset ja ai että ne oli hyviä, niin nyt mä convinssasin mun iskän, niin me syödään tänään bataattiranskiksia. Mut ne oli jotain valmiita pakaste bataattiranskiksi, et mä en tiedä, onks ne niin hyviä. Vaihdetaan nää housut. Mä en tiedä, onks mun housuja muita puhtaana. Se voi olla problem. Mut eihän tää, mä laitoin pyykkiä pesuun aamulla. Siis mulla oli viime viikolla 5 koetta. Mä en ollut toissa viikolla 2 päivän koulussa ja silloin oli 2 koetta, eli mulla olisi ollut vaan 3. Et vähän niinku oma vika. Ruotsi on ihan mun inokkia. Laitan nää sweatpants, kun ei mulla ole oikein muut puhut housuja. Vähetään sukat. Mennään lenkille. Tai mennään ainakin pihalle. Mennään ihastelemaan tuota kaunista luontoa. Mä en tosiaan käy hirveän pitkällä lenkillä, koska ruoka on kohta. Mutta sitten niitä bataattiranskalaisia vähän sitä maistaa. Guys. Mä oon nyt päättänyt, että mä korjaan. Mikä se on suomeksi? Mä oon nyt päättänyt, että mä kasaan itteni. Mä en oo. Nyt sillä on mun huone. Tarvitaan musiikki. Aloitetaan mun yöpöydästä. Vaikka mä just for real, kun jokkarin housuihin, joo. Tuo oli niin helppoa, mulla oli niin 15 minuuttia. Pyhän täyttää tähän vettä, kun tästä saa painettua tälleen, niin siellä saa tänne puun juureen väliin hyvin. Niin sit sinne väliin saa vettä, koska muuten jos laitat tähän, niin sit se niinku nää valaa. Näin. Ostin tällaiset housut, niinku flared leggingsit. Tell me why nää on näin pitkä. Että nyt nää. Mitä hittoo? Nää on melkein mun pituset. Ehetä mä
vaihdan tämän veden. En ole mitään rannekorvesia. Mutta se viet noin pääsiäiskoristeet takas. God damn. Joku kommentoi mun videoon joku aika sitten, että pitää tehdä messy bun tutorial, eli niinku sotkunen nuttura tutorial, niin nyt voin näyttää teille. Mä oon tuttu toimii läheskään kaikille, koska se on aika tarkka varmaan tästä hiusten pituudesta. Tai jostain, koska mä muistan, mä itekin yritin seuraa tyyliin samanlaista tutoriaalia, eikä se onnistunut silloin. Mut nyt se onnistuu, en tiedä. Otat sun hiukset täältä. Tee semmosia tosi isoja kökköjä. Otatte täältä kiinni tiukasti. Alatte kierittää. Näin. Sitten päästätte, otatte kiinni täältä. Pidätte tän tiukkana tälleen teidän päähän niinku kiinni. Ja sit vaan pyöritätte ton loppuun saakka. Sit laitatte. Niin, ja jos te haluatte tästä etuosat irti, niin ottakaa ne. Nyt niinku kaksi kerrosta, niin vedätte tän isomman kerroksen niinku isommaksi vielä. Et sit se alempi kerros ei enää näy. Suurin piirtein tolleen. En tiedä auttoiko toi yhtään, mutta joo, nyt meillä on pääsiäiskoristeet täällä. Mäkään ottaa olkkarista keittiöstä kaikki pääsiäiskoristeet tähän samalla ja vien sit pois. Koulukirjoja, varmaan kaikista aineista, mitä mulla on. Ruotsi, englanti, köksä, matikka, historia, terveystieto. Niiden kaikki aineiden kirjat mulla on tossa. Muuten saattaa mulla hiusöljyä, kun näin se sunnuntaisin ennen kuin mä pesen hiukset, laitan hiusöljyn. Mä laitan ensin hiusöljyn puoleksi tunniksi, sit mä huuhtelen sen vedellä mahdollisimman hyvin, ettei se kuumene, kun mä menen saunaan. Niin huuhtelen sen ja sitten mä laitan sitä Redkenin jotain semmoista bonding treatment, minkä pitäisi auttaa, jos on näitä kaksi harsia. Ja sit mä pesen mun hiukset. Jos sä et ole aikaisemmin ollut mun kanavalla, niin mä en yleensä tee hirveen semmosia puhelijaita videoita. En mä tiedä. Tänään mun on vähän ollut tällä jäpäily. Ei hitto, ei. No mut en mä enää voi. Voinko? Se oli niin vähän, ehkä mä voin. Mun pitäis harjaa pampuharjalla joku 5 minuuttia hiuksia ennen kuin mä laitan hiusöljyä. Mut sitten kun sulla on hiusöljyä, niin sun hiukset on herkät. Niinku se on vielä pahempi kuin silloin, kun ne on märät. Eli sun ei kannattais harjaa niitä, kun sulla on hiusöljyä. Mut mä en tiedä, oliks toi liikaa. Siellä on niinku yksi pisara. Mitäs joku 5 minuuttia tätä harjaa muuten mä jakso. Mä yleensä aina teen sunnuntaisin kasvonaamion. Paitsi nyt mä oon unohtanut vähän väliin, mut ei se haittaa. Mä en tiedä nyt kauan mä oon harjannut mun hiuksia, mut laitetaan jotain öljyä, kun mä jaksan enempää. Ja ton hiusten harjaamisen pitäis auttaa niinku verenkiertoa päänahassa. Niin sitten kun sä laitat öljyä, niin sit se niinku imeytys paremmin tai jotain. I don't know. Mä oon niin iloinen, kun nykyään aurinko laskee vasta joskus 10 tai 9. Tai silleen se on jo laskenut käytännössä, mut niinku se näkee vielä 10. Koska mä rakastan valoaikaa tai silleen mä en tykkää pimeydestä. Ehkä se on hyvä. Mä käytän tällä hetkellä tätä mielle hiusöljyä. Mä oikein tiedä, onks mikä hyvä, mutta tää on ihan nais varmaan. Suojaava kampaus. Tällainen ponnari, mikä on paksumpi. Tai sitten vielä semmonen scrunchie. Semmonen löysä letti. Pysyy hiukset pois niinku naamalta. Ja näin. Nyt meillä on letti. Yleensä mä oon sunnuntaisin imuroinut kerran viikossa. Tai aikaisemmin oli, mut mä en tiedä jos. Kattokaa, kun sypöi kuvia. Mä otin aamulla Fionasta. Sytyn. Mä en tiedä, mikä jäi siis vadelmissa on. Ne on vaan niin hyvä makuisia mun mielestä. Vähän ehkä liian jäisiä vielä. Sattuu hampaisiin. Mä en malta odottaa, että on kesä. Ja saa kaikki marjoja. Niinku toreilta. Meillä on meidän perheessä tapana, että me ostetaan semmonen iso laatikollinen mansikoita ainakin kerran kesässä. 16 minuuttia vaan. Niin sit mennään saunaan suihkuun.
sauna lämpenee tarpeeksi. Täällä on nyt jonkun olkitossettavasta. Redken Acidic Bonding Concentrate. En mä tiedä, mutta tätä mun hiuksiin. Ja sit mä tuun saunaan se hiuksessa. Mä en tiedä, toivottavasti siitä ei lähde mitään kemikaaleja saunassa. Tuun saunaan se hiuksissa. Mulla on hiukset niinku semmosella hiusklipsulla. Mä oon saunassa joku 15 minuuttia vähintään, ehkä puoli tuntia. Sitten mä menen peseen hiukset ja vartalon. Siinä on mun sunnuntai saunomis- ja suihkussa käymisrutiini. Tässä saunan lämpenemisen odotellessa. Kommentoikaa alas, jos tykkäät tällaisista puhelijammista videoista. Voisin mä totta kai kuvaa kans semmosia vähän enemmän suunniteltuja videoita. Mutta kommentoikaa alas, jos tykkäätte näistä, koska mun mielestä nämä on paljon helpompi tuttavaa kuvaa. Eli voi olla, että saisitte useammin videoita, jos te haluatte tällaisia, mutta jos ne on teidän mielestä tylsiä, niin voisin kyllä kuvaa myös enemmän suunniteltuja videoita. Joo, ehkä mä nyt lähden tänne saunomaan.